Niin aivan ihana asia, että tänä kesänä mä pääsen tänne mun perheen kanssa vihdoin ja viimein Suomeen viettämään vähän lomaakin. Että 2 viikkoa elokuussa, elokuun alusta ystävän häät on ja sitten jäädään tänne Suomeen. Ja meillä on tarkoitus ihan oikeasti käydä asuntoautolla pyörähtämässä Suomi ympäri, jos keretään 2 viikkoa. Mutta anyway, tosi kiva. Kiva pitkästä aikaa. No kyllä mä oon miettinyt, että jos Muumilaaksossa kävisi, vai onko se Muumimaailma? Muumilaakso anyway, siellä Naantalin kupeessa. Ja sitten jos ihan jaksas tonne Rovaniemelle asti, vaikka nyt onkin kesä, niin kyllä se joulupukki siellä anyway on, eiks vaan? Tai onko, kotosana. Mutta siis kyllä meillä on tarkoitus käydä sukua moikkaamassa Pohjois-Karjalassa ja ystäviä. Ja että heitä kova ikävä on ollut, niin se on niinku oikeasti niin erikoista, koska mun tytär ei tunne Suomea kesämaana lainkaan. Hän tuntee Suomen niinku talven ihmemaana, mutta ei kesämaana. Naomi on super Suomi-fani oikeasti. Hän rakastaa, jos mun mieskin rakastaa Suomea, niin me päästään tänne niin harvoin, että mä uskon, että Naomille se Suomi-kesämatka tulee olemaan tosi rakas ja tärkeä. Ja niin kuin hän on nyt, no hän on siinä vaiheessa jo 7 vuotta, mutta että se on kuitenkin sellainen ikä, että sitten jo muistaa pitkälle elämää eteenpäin, rakentaa niitä ihania muistoja, niin kyllä se on tärkeä asia. No Suomen kesässä parasta on ihan muuta se, että jos pääsisi tuonne jonnekin mökille, järven rannalle, itikoiten syöttäväksi. Niin, semmoinen rauha. Se on Suomen kesässä parasta, oikeasti semmoinen lintujen sirkutus ja luonnon rauha, luonnon läheisyys ylipäätänsä, se ilmattu.